Työnantajavelvoitteet tuntuivat itsestäni hankalille, mutta onneksi sain omalta perheeltä ja tilitoimistolta apua näiden asioiden ratkaisemisessa. Kaikki muut maksettavat kustannukset palkan lisäksi kyllä yllättivät itseni. Ja miten näistä kaikista velvollisuuksista selvisin, niin tarkalla budjettilaskennalla ja seurannalla. Lisäksi kun olen ulkoistanut kirjanpidon ja palkanlaskennan, niin ei tarvitse enää huolehtia kuukausittain näistä kaikista velvoitteista, koska on ulkoistettu palvelu. Ensimmäisenä tulee mieleen työsopimus, vakuutukset ja palkka. Työsopimukseen liittäisin tärkeimpänä asiana työterveyshuollon ja yksityisyyden suojan. Vakuuttamiseen liittäisin tärkeimpänä asiana työntekijän eläkevakuuttamisen, tapaturmavakuuttamisen ja kolmantena työttömyysvakuuttamisen. Palkkaan liittyen tehdystä työstä tulee maksaa korvaus sovittuna maksupäivänä sovitulta palkkajaksolta. Lisäksi tulee tilittää työnantajamaksut viranomaisille ja vakuutusyhtiöille oikeana maksupäivinä. Ihan ensimmäisenä ottaisin yhteyttä vakuutusyhtiöön ja sopisin työntekijän eläkevakuuttamisesta ja tapaturmavakuuttamisesta. Tämän jälkeen yhteydenotto omaan tilitoimistoon ja sopikaa työnjaosta kirjanpitäjän tai palkanlaskijasi kanssa. Kolmantena kilpailuttaisin työterveyshuollon. Neljäntenä laadit työsopimus, niihin on olemassa hyviä pohjia. Lisäksi huomioitavaa on yleissitovat työehtosopimukset. Viimeisenä työsopimuksen allekirjoitus, hyvä perehdytys ja ei kun hommiin. Työnantajaksi täytyy rekisteröityä, mikäli maksaa säännöllisesti palkkoja 2 tai useammalle työntekijälle. Rekisteröinti tuo mukanaan ilmoitusvelvollisuuden myös niiltä kuukausilta, kun palkkoja ei makseta, ja sinne ilmoittaudutaan osoitteessa omavero.fi kirjautumalla yrityksen asiointiroolilla. Isoin työnantajamaksu on työntekijän eläkevakuuttaminen, josta osa peritään työntekijän palkasta. Nämä maksetaan eläkevakuutusyhtiölle palkkapäivästä seuraavan kuukauden lopussa. Toinen tärkeä vakuutus on tapaturmavakuutus, joka tulee ottaa vähintään työajalle. Voi myös tarjota laajan, joka koskee myös vapaa-aikaa ja etätöitä. Hintaan vaikuttaa toimiala ja tapaturmavakuutus maksetaan vielä pääasiassa ennakkoon. Kolmas vakuutus on työttömyysvakuutus, jonka työllisyysrahasto laskuttaa. Työntekijältä peritään osa palkasta ja työllisyysrahasto laskuttaa nämä neljännesvuosittain. Neljäs työnantajamaksu on sairausvakuutusmaksu, puhutaan savasta tai sotusta. Työnantaja maksaa tämän ja vuonna 2024 se on 1,16%. Tämä tilitetään oma-aloitteisesti työntekijältä pidätetyn ennakonpidätyksen yhteydessä Verohallinnolle palkan maksupäivästä seuraavan kuukauden 12. päivä. Kaikki nämä prosenttiosuudet lasketaan työntekijän bruttopalkasta, joka koostuu rahapalkasta ja luontaiseduista. Vakuutusyhtiöt ja verottaja saavat maksuperusteet tulorekisteristä, ja tämän takia on erittäin tärkeää, että tulorekisteri-ilmoitukset ovat oikein. Tulorekisteriin ei tarvitse erikseen ilmoittautua, mutta sinne ilmoitetaan kaikki maksetut palkat ja luontaisedut työntekijöittäin 5 päivän sisällä maksupäivästä. Kuukausittain annetaan myös koonti eli erillisilmoitus, jonka perusteella työnantajamaksut muodostuvat. Ilmoitukset annetaan itse osoitteessa tulorekisteri.fi tai suoraan palkkaohjelman rajapintojen kautta. Palkka.fi-ohjelma toimii yksin tulorekisterin kanssa. Viranomaiset ja lähes kaikki vakuutusyhtiöt saavat tietoja suoraan tulorekisteristä. Esimerkiksi Kela saa palkkatietoja sairauspäivärahaa varten. Laki vaatii työaikakirjanpidon, jossa on kirjattuna suunnitellut työvuorot lisineen. Tällä seurataan vuorokautisia ja viikoittaisia tuntimääriä sekä ylitöitä. Joustavassa työajassa työntekijä toimittaa työnantajalle luettelon säännöllisellä työajalla tehdyistä tunneista. Huom, myös kuukausipalkkalaiset säännöllistä työaikaa tekevät työntekijät tuottavat työaikakirjanpidon. Tämän voi toteuttaa monella tavalla, omalla ohjelmalla ja leimauskäytännöllä, Excel-tiedostolla tai vaikka ruutupaperilla, kunhan lain vaatimat tiedot on saatavilla. Työsuojeluviranomainen valvoo ja tekee tarkastuksia työaikakirjanpidosta.
Lähtökohta on työsopimuksessa sovittu tunti- tai kuukausipalkka. On huomioitavaa, että työehtosopimuksissa on määritelty palkkojen perusteita. Palkka muodostuu myös ilta- ja viikonloppulisistä. Nämä ovat yleensä prosenttiperusteisia. Palkka muodostuu myös loma-ajan palkasta ja lomarahasta. Lisäksi palkka voi muodostaa sairausajan palkasta, joka maksetaan sovitulta ajalta. Sovitut ajat on määritelty työsopimuslaissa tai työehtosopimuksissa. Kela korvaa sairausajan palkkaa omavastuuajan jälkeen. Palkka voi myös muodostua perhevapaiden ajalta. Nämä on lakisääteisiä ja niistä ei voi poiketa, ja työntekijällä on oikeus näihin. Sairauslomista huomioitavaa on, että niissä on pääsäännöt määrätty laissa sekä työehtosopimuksissa. Työsopimuksessa sovitun ja yrityksen käytännön mukaan työntekijä voi sairastuttuaan omalla ilmoituksella olla poissa työstä esimerkiksi 3 päivää. Tai sairauslomatodistus voidaan pyytää jo ensimmäisestä päivästä alkaen. Vuosilomista huomioitavaa on, että ne kertyvät koko työsuhteen ajan ja pääsäännön mukaan niitä kertyy 2 tai 2,5 päivää per kuukausi. Kun työntekijä on lomalla, maksetaan hänelle loma-ajan palkkaa ja lomarahaa. Tämä lomaraha on yleensä 50% ja se lasketaan loma-ajan palkasta. Tämä kulki ennen nimellä lomalta paluuraha. Vuosilomien pitämisestä on laissa omat määräykset. Yleensä täysillä lomaoikeuksilla 4 viikkoa kesällä ja viikko talvella. Raskaus-, isyys- tai vanhempainvapaa on lakisääteinen oikeus ja näistä on paljon lisäinfoa Kelan sivuilla. Työnantajalle huomioitavaa on, että vuosilomat kertyvät näiltä vapailta enintään noin 6 kuukauden ajalta. Työnantaja saa tällä hetkellä Kelalta vuosilomakustannusten korvauksen. Tämä korvaus kattaa niitä vuosilomapalkkojen kuluja, jotka aiheutuvat raskaus-, isyys- tai vanhempainvapaiden ajalta. Tämä ja muut Kelan korvaukset pitää muistaa hakea ajallaan. Helpoimmalla pääset, kun otat yhteyttä omaan tilitoimistoosi.